Ja nämä rantautuvat Juha ja Eero Frittinen, eli Team Melamo siitä Melat maihin. Ja sitten vielä Isa Frittinen kertoo, mitkä on fiilikset. No pikkuhiljaa alkaa kone lämpenee, kun ekat 30 tuntia kyseenalaistettiin omaa itseämme ja koko homman järkevyyttä, mutta sit rupesi jotenkin niinku maistuun. Eero, miten tää sade vaikuttaa teidän suoritukseen? Silloin pakko mennä kovaa, eli siis positiivisesti selkeästi. Aivan. Ootteko te nukkunut miten paljon? Mitäs mulla on varmaan vähän reilu tunti saldoa. Sä nukuit ehkä vartti parikymmentä minuuttia, maks puoli tuntia yhteensä. Nukuttu pelkästään backraftin kyydissä, et silloin koitettiin. Ollaan minimoitu paikalla oleminen, että liikkeessä on nukuttu ja syöty. Ja... On ihana kehto toi reppulautta, siinä on mukava nukkua. No niin. Haappat on vielä kuivat, joka on hyvin hämmästyttävää. Jalat on ehjät, koska on ollut niin monta semmoista läheltä piti paikkaa, että ihan niinku hullun tuuria, että ei ole jalkamulia. Meinaatteko vetää koko yö? Mä pari tuntia vielä ja tonne Ysille päin ja sitten joku hyvä spotti leiriydytään ja jatketaan. No niin. Joo. Onko ollut ongelmia? Kyllä. Ootteko pysynyt reitillä? Ollaan, silläkin on omalla reitillä. No niin, se on hyvä. Mites eteenpäin? Me menettiin sulta kysyä, että mihin me nyt täällä. Meinaatteko kohta alkaa nukkumaan vai? Me nukutaan vasta aamulla. Okei, no niin. Sen verran kevyet varusteet. Hyvää iltaa ja yötä sitten teille vaan. Tunnelmat. No ei kai. Niin. Joo, aina sitten kun tulee vähän sillain väsyneempää, niin sitten me syödään, niin sitten jaksaa pari tuntia. No niin. Ai jaa, nyt ollaan niinku vedetty yötä myöten. Joo, okei. Meinaatteko nukkua kohta? Kyllä se varmaan pakko. Okei. Mä en se pudota kanootista. Okei. Mä en se alkaa väsyttää. No niin. Mihin asti on taktiikkana mennä? Maali. Mihin asti ajatte jatkaa? Tai Ei me vielä tiedetä. Onneksi kuitenkin pois päin. Tai siis niinku... Niin, taashan mennään kisakeskukseen päin. Joka tapauksessa. Ootteko nukkunut? No vähän tossa matkan varrella. Joo, oli nekin vähän nukkunut kai. Joo. No niin. Onneksi saatiin vettä, kun on nyt muuten olisi ollut turhaan lämmin kelimeno. Kyllä. Hyvä meno. Tsemi. Tässä on nyt kyllä täydellinen iltapäivän aurinkohetki. Eiköhän jää. Niin, vois kuvitella, että vähän houkuttelisi sieltä makaamaan. Sanilasta ne voisivat tuoda meille vähän käristystä tähän, kun se on niin hyvä ruoka. Sanilasta tilattiin tähän käristystä. Nopea ja hyvä palvelu. Eikä ihan tähän uppoa, mutta mitä muuten Juha te olette syönyt tämän matkan aikana? Aika lailla tämmöistä tavallista snäkkiä, niin kuin suklaapatukoita ja oliiveja meillä on ollut ja vähän juustoja ja hedelmiä ja mulla on tässä jo vähän. Joo. Otetaan vaikka näitä näkkäreitä. Joo, mä käyn hakee. Oho, sinne meni. Nää on hyviä tämmöiset oliivit. Vaasan nää. Joista on suklaata kanssa. Yksittäispakattuja näkkäreitä. Mulla on suklaata tarpeeksi. Okay. Ihan vaan lähikaupasta löytyy päin. Ei nää ollenkaan käytä mitään geelejä, mitään patukoita, mitään vauhtikarkkia, tämmösiä. Ehkä siitäkin syystä, että kukaan ei sponsoroi mulle mitään kuivalihaa tai jolloksia. Mutta No niin, tästä terveiset kuivalihakundille ja Nostille. Niin. Mutta mä en oo semmonen somekeisari, että mä niin kauheasti niistä kertoisin muille, mutta siis ihan semmoista ruokaa, että sitä pystyy syömään vaikka olisi vähän paha olo. Ja sit semmonen on suora korrelaatio syödyn ruoan kanssa ja sit menee tai palkintopallisia. Mitä enemmän syö, sitä paremmin kisat menee. Niin, kiinnostavaa. Kertooko se siitä, että kisassa kun on adrenaliini päällä, niin ei tajua ihan sitä, että energiavaje on iso? Joo. Mulla on valtavan isoja ongelmia useissa kisoissa ensimmäisen vuorokauden aikana sillä, että vatsa menee niinku liian tyhjäksi. Niin. Mennään kovaa. Silläkin kun tässäkin kisassa osa joukkueesta on aloittanut tosi kovaa ja ei pysty syömään ja sitten se menee tietyn rajan yli
sitten ei ainakaan pysty syömään, sitten rupeaa yökkäyttää ja sitten kun 12 tuntia yrittää koko ajan oksentaa, niin sen jälkeen on aika paha kisata. Ja sitä on käynyt mulle ja mä oon nähnyt, kun sitä tapahtuu ja se on kyllä aika tuhoisaa. Hyvää yötä. Olette Cairacross Thatcherin rasti 33, jonne kilpailun 3 parasta joukkuetta saapuvat hetken kuluttua. Kyllä, sieltä tulee Melomon Backraft. Team Melomo, Juha ja Eero Priittinen melovat todennäköisesti muutama minuutti eroa näille joukkueille tällä rastilla. Näin se vaan on, että ensimmäisenä rastille kiipeää Melomon Juha Priittinen. Kyllä, miten meni tää viimeinen väli? Me säikähdettiin, kun Jussi ja Ville tuli siihen. Se oli niinku 2 magneetin plus napaa, että ne tuli tollain. Sitten me lähdettiin tonne. No niin. Täytyy loppuun asti mennä semmoisella sopivalla pelolla. Niin kuin saaliseläimen mentaliteetilla. Mikä on jaksaminen nyt, Eero? Ihan hyvä, ei ole ollut mitään ongelmia silleen, mitään varsinaisia kipuja tai väsähtämisiä. Silloin aikaisemmin, jossain vaiheessa siinä oli niin silleen, että nukahteli meloissa ja tällaisia, mutta sitä ei ole nyt ollut. Se on ollut ihan hyvä, hyvin pitänyt hereillä se tieto siitä, että saattaa tulla perästä toinen tiimi. Mitä jos tulee loppukiritaistelu? Se hoidetaan, se on ihan selvä. Mä oon niinku hekumoinut siitä, kiihottanut itseäni sillä ajatuksella, että leimattaisi jonkun kanssa useamman kanssa viimeinen rasti yhtä. Viimeisellä rastilla on vain 1 piittileimasin, eli se joka sen ekana ehtii, niin on aika vahvoilla. Tuolta tulee Jussi. No niin, kyllä, sieltä ne tulee. Ei tässä eroa paljon. Aivan eri reitin valinta, mutta ei taaskaan juurikaan eroa. Ja nyt tuli kiire. Lehtonen, Maksimainen. Siellähän he tulevat aivan näköyhteisyydellä, iskuetäisyydellä. Kuten huomasitte, vauhtia tuli heti. Ruokatauko loppui saman tien. Valkersit ovat jahti päällä. Mitä jos tulee loppukirtaistelu? Toivottavasti ei. En sen ei oikein nukku. Nyt ei. Ei. Se on 15 kilsaa. Ei enää kovin paha. Näin, vain 5 minuuttia jäljessä. Juha Lehtonen, Ville Maksimainen. Matka voi olla pitkä, mutta nämä miehet eivät lopeta. Kisa vain kovenee kohti loppua. Ja näin saamme maaliin Cairacross 2023 voittajajoukkueen puolivälissä 5 tuntia kärkeä jäljessä. Ei luovuttamista. Näin Juha ja Eero Priittinen taistelivat itsensä voittoon Cairacross Thatcherissa. Takana on 300 kilometriä. Kautta kevyesti nousee vielä Backraft maaliin. Ja meillä on voittaja maalissa! Tuntuuko jotenkin edes hyvältä? Kyllä, totta kai se tuntuu hyvältä, kun väsyttää. Kytää siis tää on ihan ainutlaatuinen, kun ei mitään muuta nyt 3. kerta täällä. Ja siis mikään muu kisahan, että ne, niin kuin sanotaan unsupported, eli ei ole niin väliä lajin vaihtuessa jotain huoltokassia, missä on vaihtovaatetta tai muuta, että se ei kaikki on mukana lähtiessä, niin tää on niin ihan oma juttunsa ja soisi, että tällaisia olisi enemmänkin. Ja tämänvuotisen Cairacross Thatcherin voittaja huiman nousun ansiosta Team Melomo eli Juha ja Eero Priittinen. Tarvitaan näin.